Se ehkä onnistuisi mennä kyllä. Mr. Lindell, Terve. olette livessä? Terve. Ei livessä, tallennuspäivä. Siis mä haluan liveen. Joka se liveen ollenkaan tulisi paljon paremmat jutut, kun tulee ihan mitä sattuu ja salaa liveen. Joo. OnlyFans live. OnlyFans live. Meinaatko että se ei tostamaan? No kato, kun tämähän on valtavan suuri tämä päätä. On valtavan suuri päätä. Mehän sitten vaan... Voi vitsi, kun tuokin on tehty noin. Se on aika mielenkiintoinen. Joo. Mutta tulisiko se sieltä jotenkin sieltä? Joo, me saadaan tuolta. Kato, tuoltahan se tulee. No kyllähän se tuolta tulee. Joo. Tulisiko se tuostakaan sitten? Tuoltakaan se ei tuu sitten. Kyllä me tuostakin. Ajattelin tehdä tällainen poikkeuksellisen videon, Tomi, kun aina puhutaan siitä, että kun on huonoa tuuria. Kyllä Iveco miehillä on huono tuuri aina. Niin. Onko Iveco miehillä huono? Mulla on niin huono tuuri. Elä nyt viiti, kun mulla on yksi hyvä kaveri, joka mua vähän tukeekin, niin se on ihan... Iveco miehi. Ihan Iveco miehi. Joo, no ei, niillä on vaan ollut joskus huonoa tuuria, ei siinä ole mitään. Joo, niin Tuo me laitetaan ehkä Tavallaan joo, mä allekirjoitan sen, että Pöytälakson Juhalla on ollut viimeisen 2 vuoden aikana 2 kertaa huonoa tuuria. Ensimmäinen kerta oli se, kun viime vuoden Kauen viimeisessä testissä niin kampi poikki. Ja mä väitän, että siinä oli 2 syyllistä. Damperi ei pystynyt käsittelemään värinää ja se hakkasi niin paljon itselleen tilaa sinne, että se meni niinku ihan holtittomasti pois painosta. Plus, että kampiakselissa oli kevennys siinä kohdalla, mistä se meni poikki, eli designivirhe siinä kampiakselissa, mutta tämä öljynpaineen rumpa, mitä me nyt täällä yritetään ratkoa, niin tämähän on peruja siitä, tavallaan niin kuin jos mietitään nyt, että mistä nämä tällä kaudella nämä ongelmat alkoi, niin ensimmäiset testit, niin meni jo mönkään öljynpaineen droppaamisen takia. Sitten kun sen jälkitilaa ruvettiin selvittämään, niin voidaan panna tähän se video, niin oli se nimeltä mainitsematon öljynsuodatin merkki kautta tuote, missä se patruuna oli väliä sinne sisällä. Joo, sehän lonksutti siellä. Siinä on se käytetty suodatin. Minun mielestä tämä ei saisi kyllä helistä. Se lonksutti siellä ja se pääsi öljykiertään suodattimen ohi ja nyt sitten Mutta outoa silmälle on se, että en ole ikään nähnyt, että suodatin painus niin rungoltaan näin kasaan tavallaan. Miksi nämä lamellit on painunut näin? Ne on aina suoria kuin tämä avaaja. Ilmiselvästi tilannehan on se, että nyt kun tämä on ollut väliä sinne, niin öljyhän pääsee virtaan suodattimen ohi. Onko tässä nyt siitä kyse sitten? Siinä jälkimainingeissa sen jälkeenhän ei kunnon öljynpaineita enää tähän niin kuin vetoon ole saatu. Ajoittain on, ajoittain ei. Se tippuu yhdellä askelmalla se öljynpaine, eli niin kuin moottori ei saisi öljyä tai pumppu ei saa öljyä, eli öljy jää moottoriin tai imuletku on tukossa tai poistoletku on tukossa, että se ei poista sitä tuonne säiliölle sitä öljyä. Joka tapauksessa kaikkiin näihin on syypää se, että pumppu ei saa öljyä. Öljynpaine ei tipu, jos pumppu saa öljyä. Se öljypumpu imuletkuhan on nyt vaihdettu. Pöytälakso on teettänyt siihen PTFE-letkun. Ongelmat jatkuu. Kokeiltu toisella pumpulla. Ja nythän meidän pitäisi jotenkin tekohengittää ja keksiä tähän konstit nyt ennen Ideaparkin kisaa. Tässä on pari semmoista perustavaa laatua olevaa juttua alusta asti, kun minun mielestä kuivasumpun öljylinjoja niin meno kuin paluu ei saisi tehdä kuin kovalla putkella. Mm-hmm. Että poissuletaan se mahdollisuus, että siinä koskaan voisi olla mitään siinä. Mm-hmm. Ja nyt täällä on käytetty tämmöistä ihan perus 1 kerros 1 punos kumiletkua, missä on kumisisus ja
näitä voi käyttää, mutta näihinhän myyään semmoista jousta, mikä tungetaan tonne sisälle, niin kuin mikä supporttaa sen sisävaipan siellä, mutta siltikin se on mun mielestä vähän niin kuin tekohengittämistä ja ei niin laadukasta työtä, mitä se pitäisi, tai tekemistä, miten nämä pitäisi tehdä. Niin sä oot nyt huoltanut siihen pumpun, siinä vähän vaihdettiin pesiä erikseen, koska tällä aikataululla ei Verdiltä pumppua saatu eikä uutta avia niin samanlaista. Mutta pumpussa mun mielestä ei löydetä niin semmoista vikaa, ja sitten se, että miksi se putoaisi se paine niin kuin askelmalla suoraan alas, eikä niin, että se pikkuhiljaa putoaisi, vaan tämähän putoaa niin kuin, sehän on niin kuin Kyllä yksi se on niin, droppi. että niin värkkiä ei olisi mitä pumpata, se ongelma. Vähän siinä on, että jostain syystä se on se ehkä ongelma, ja sehän tässä nyt selvitetään se, että saadaan vielä vähän mittalaitteita tuohon moottoriin, joka tulee iltapäivällä pikarahdilla. Ja sitten kokeillaan, putket muutetaan vähän tuosta, että se ei kiemurtele niin kauheasti, että tulisi mahdollisimman suoralla linjalla. Ja sittenhän meidän pitäisi saada se kirkasputken pätkä tuonne, että me voitaisiin katsoa sinne, kun sinne pönttöönhän ei näe, kun siinä on se verkko. Joo. Että mitä tapahtuu paluulinjalla, kun tämä käy. Joo, tuo mun teki, kato kun tuo on mun mielestä paha homma, mikä altistaa isoille ongelmille tämmöisessä yksivaippaisessa kumiputkessa, niin kun täällä on tämmöisiä tulostettuja näitä kiinnikkeitä, ja jos katsotaan niin tätä letkua, niin tästä päältä 30 milliä, niin tää on näistä kiinnikkeistä täältä, niin kiinnikkeiden kohdalta niin 25 milliä. Ja sitten kun näitä kiinnikkeitä on niin kuin täälläkin monessa kohtaa, tuo on itse asiassa vielä enemmän lytyssä. Se on tosi lytyssä se siinä. Joo. Ja sitten lähdetään tuonne apurungon ja pohjan väliin, missä ne menee tuolla. Ja sitten siellä tulee aika terävä taitos vielä ylöspäin. Plus, että nyt tää uusi imuletku, mikä on tehty, niin tämähän on 1,5 metriä liian pitkä, kun se kiertää täältä koko auton periseestä. Niin lähdetään siirtämään nämä, viiään ne tuosta pohjan läpi suorinta reittiä, että se on koko ajan säiliöltä laskeva tänne päin. Kyllä. Ja tosin lähdetään mittaamaan se moottorin vakuumi ja kaikki muut asiat, millä nähtäisiin, että tämä systeemi toimii. Jos ei se toimi, niin autolla ei ajeta. Se on hyvin yksinkertaisesti. Niin kyllä se pitää niin kuin saada toimimaan, ei muuten tämä vaan särkyy koko ajan. Mä en nyt tiedä, mitä tää letku, että siinä mielessäkin tää on mukava lyhentää, kun tää on kuulemma PTF tai joku semmonen, missä on joku spiraali tuolla sisällä. Ootko sä nähnyt semmoista ollenkaan? En ole semmoista nähnyt. Mä en oikein tiedä, että kuinka semmonen edes puristetaan, jos semmonen tehdään. Että No kai se puristetaan sähvä. Ajaa se nythän sen me nähdään, kun me vetään lentävällä se poikki, että minkälainen se oikein on, mutta uusia asioita. Joo. Mutta ruvetaan tolskaamaan ja kahtomaan ja ihmettelemään ja ei siinä mitään. Näin me teemme. Se on Tomi päällä nyt. Voi. Se olisi torstai-aamu. Joo. Ja meillähän on ollut semmoinen monellakin tapaa vaihteleva tämä 1,5 viikkoa tässä, menemättä sen kummemmin henkilökohtaisiin syihin, mutta aika moni on nähnyt nämä pöytälaakso-ongelmat tämän öljypumpun kanssa ja tietysti itsellekin vaikea aihe monella tapaa, kun tekee jonkun yhden osa-alueen tai kokonaisuuden autoon ja sitten kun siinä rupeaa tulee huolia ja murheita ja muuta ja sulla on kädet täynnä töitä ja pitäisi olla virtaa ihmetellä ja selvitellä ja tavallaan sua ei kiinnostaakaan, kun sä tiedät, että määrätyt asiat ei ole niin tehty kuin ne pitäisi olla tehty. Mutta nyt ensimmäinen ja tärkeä asia, mitä motorsportissa aina unohdetaan, niin mehän ei etsitä syyllistä tai kuka on tehnyt, mitä on tehnyt tai mitään sellaista. Ei. Meidän pitää vaan niin kuin yrittää nyt ratkaista tämä tilanne autosta, missä ei ollut viime vuonna ensimmäistäkään murhetta, mutta tässähän me päästään nyt tähän motorsportin haastavuuteen ja näiden monen ongelman juurisyille, kun driftinkin enemmän kuin oikeastaan mikään muu moottoriurheilulaji on edelleen vähän tämmöinen harrastajien ja tuninkimiesten juttu ja tämmöinen ja tehdään niillä osilla ja tiedoilla, mitkä sillä hetkellä tuntuu parhaalta ja oikealta. Kyllä.
niin sitten saattaa käydä niin, että tulee ratkaisuja. Tässä Pöytälaaksollahan kävi maailman huonoin tuuri, mutta mennään siihen vähän myöhemmin. Mutta tullaan siihen asiaan, että sillä hetkellä, kun rakennetaan jotain hienoa systeemiä, kun maailmahan on täynnä hienoja osia. Sä voit ostaa mitä vaan, ne on Bolton osia, tai ne myyään sulle Bolton osina ja sulle myyään hienoja tuotteita. Ja välttämättä se myyjäkään ei tiedä sen tuotteen ominaisuuksia tai kestoa määrätyssä käytössä tai niin poispäin. Ja nyt esimerkiksi niin Pöytälaakson Juha, niin tietenkin oli kahtonut hyvän kokoiset isot AN-letkut pumpulta tankille ja tankilta pumpulle, eli imu- ja poistoletkut. Ja siinähän kävi se surkea homma sitten, että tähänkin yritetään löytää joku oikea järjestys tähän, mutta siinähän kävi niin, että viime vuoden letkut kesti täysin talven ajan tai loppukaudesta. Ne on varmaan ollut jo niin kuin se imuletkuhan oli ihan pehmoinen ja se kudos oli irti sieltä sisältä. Se AN-letkun rakennehan on semmoinen, että siellä on kumisisävaippa ja sitten on teräspunos ja sitten on vielä nailonipunos päällä. Valtavan kauniin näköinen ja tietysti vaikea silmällä huomata siinä mitä ongelmaa. Ja nyt sitten keväällä, kun se ensimmäinen moottori losahti, niin sittenhän tietenkin ruvetaan ehtimään niitä, että miksi öljynpaine romahtaakin yhtäkkiä kesken ajoin ja mitä on niin kuin tapahtunut ja niin poispäin. Ja ensimmäinen huomiohan, tämä menee vähän pomppien, kun tämä on hankala, kun näitä tapahtumia on siinä ympärillä ollut niin paljon, niin ensimmäinenhän huomio oli, kun se moottori tuotiin tänne ja öljynsuodatin tuli myös tänne, käskin tuua sen ja öljynsuodatinhan helisi, siellä oli sisäpatruna irti. Mä uskon, että se tavallaan tämä kiertokulku on alkanut siitä, että kun se suodatinpatruna oli irti ja se kaikki muju ja tietenkin aina kun jollakin hajoaa moottori, menee vaikka kampi poikki, niin kuin Juhalla kävi se homma siinä kauan viimeisessä testissä, että meni kampi poikki, ensimmäinen runkolaakeri oli syöty. Se tommonen järjestelmähän on hyvä keräämään kaikkea paskaa letkuihin ja tankkeihin ja on muuta. paljon paikkoja, mihin sitä menee. Joo. Menee ja jää ja kaikkia systeemeitä. Se on erittäin monimutkainen siinä mielessä. Joo, ja varsinkin nyt, kun se on letkusta tehty, niin et sä voi oikein, että jos sulla olisi kova putki, niin kova putkihan on siloinen päästä päähän. Sä voit panna sinne vaikka vaahtomuovitupon ja puhaltaa sen pesuaineen kanssa läpi sieltä tai muuta. Mutta nyt kun se on tehty letkuista ja joka letku ja nipan liitoksessa on porras, vaikka sä puhallat, paat mitä sinne, niin siihen sisänurkkaan. Sehän on niin kuin kullahuudonta-laari, että kaikki jää siihen portaan taakse pyörimään ja paska jää sinne. Nythän varmaan silloin syksyllä ja koko viime kaudelta ainahan moottorista hioutuu metallia ja tapahtuu ja sehän tosi nopeaa kertaantuu se kiertokulku. Että tämähän oli tosi paska homma, tämä suodatihomma mikä siinä oli, koska sunhan ei tarvitse saada kuin yksi pieni murunen moottori. Tomikin on nähnyt niitä paljon, kun se murunen se lähtee kertaantuu, kun se syö öljypumpun roottoria ja sitten öljypumpun roottorista ja pesästä lähtee tavaraa laakeriin, laakerista lähtee tavaraa. Lisääntyy koko ajan kaikki. Niin. Aina kun joku syö jotain. Niin. Mutta takaisin siihen AN-letkuun, niin se näyttäisi nyt mitä on opittu tässä siitä letkusta, että se menee kauneen ehkä toisenkin, mutta kun öljy seassa on etanolia, niin oisko niin, tai varmaan onkin, niin nyt on opittu se asia, että se AN-letku pehmenee sieltä sisältä siitä seoksesta, mistä se sitten, kun se on siellä imupuolella, imee säiliöistä pumpulle ja pumpu tekee painetta moottoriin. Eli imupuolella, niin se vetää sitä sitten lyttyyn, kun se on imupuoli. Se palupuolihan menee paineella, että se ei ole niin nuuka, nythän siellä vielä on se AN-letku, mutta se menee paineella taas takaisinpäin, niin se tekee toisinpäin. Mutta toinen teki toisinpäin, että se siinä täytyy olla, että se etanoli, öljyseos tekee sille, että se menee semmoiseksi pehmeäksi ja lösöksi se putki. Joo. Ja kun siellä on imu, siellä on kova imu, kun se imu koko peräluukusta eteen asti imee, niin siellä on kova imu, niin se menee lyttyyn se putki sieltä sisään. Kyllä. Päältähän se on kaunis kuin mikä, ei siinä ole mitään. Joo. Et siinä täytyy olla semmoinen ongelma, ja sitten jos jossakin sattuu olemaan joku pieni ilmavuoto sun muuta, niin sehän imasee sitten sieltä sitä ilmaa, ja sitten meillä on ilmaseos, Kyllä. joka narraa sitten aivan mahdottomasti. Kyllä.
se öljynpainemittari voi näyttää enempi painetta kuin oikeasti onko siinä on ilmaa seassa. Joo. Toki se tippuu, mutta niin kun, jos näyttää 2, niin siellä on varmaan kilo vaan se öljy Joo. ja kilo sitä ilmaa. Niin. Ja sitten rupeaa lyttääntyy laakerimoottorista. Ja tässähän oli, tässä on monta semmoista niin kuin huonoa asiaa, että nythän silloin Viron ensimmäisessä viime vuoden tämän uuden auton ensimmäisissä testeissä todettiin, että sähköhydraulinen ohjaustehostinpumppu ei riitä, hätää Virosta sähköinen hammastanko, Weisswapilta huijausboksi. No sittenhän se otti siihen öljypumpun sisäänmeno imunippu. Joo, se piti vaihtaa. Niin, sitten siinä oli yö ja oli tärkeä ajan ne testit. Yksi hydrauliikkamies lupasi tulla yöllä isolla rahalla kahtoon nippaa ja tarvikkeita, että saadaan siihen se nippa. Ja mä en edes muista sitä, pojat siinä asenti sitä ja eikä siinä mitään. Se kesti se nippa niin kuin viime kauan, kun ei ollut muita asioita, jotka olisi tuonut sen huonon asian esiin. Mitä mä kyllä epäilen, että se aiheutti ongelmia joku kauan edetessä. Muistan, että se öljynpaine pikkuhiljaa hiipi alas ja kun se oli teräsnippa ja pumpurunko alumiini, niin sehän oli nytkin löyhällä, kun sä sen. Niin, ja sitten se tiivistys kautta ourengaspinta oli siinä niin kuin huonoin mahdollinen. Tavallaan näiden letkujen huonoudet ja sitten nämä nipassa olevat virheet ja nämä niin kuin pikkuhiljaa, niin kuin, sit kun se pesä esimerkiksi huononoo, niin sehän kyllä löytää sitten nämä vuotavat ilmareijät. Ja, siinä oli aika monta monessa. Tämä sinänsä mulle aika tuttua ja tämä on jotenkin vähän hauska nyt tämä kuivasumppukuvio, että kun jos ajatellaan märkäsumppuja ja teillä on moottorissa paljonko öljyä litroja? Meillä on 9 litraa on Bemarissa. Ylitäyttöhän on aivan mahdottomasti. Joo. Mutta siinähän sehän vaatii sen, koska minähän on minusta öljyn paino on kaikista tärkein seurata aina sitä, koska se särkee sen heti sen, kun se vähäkään pääsee heiluun johonkin päin. Ja driftingissä, kun noita autoja heilutetaan sinne, tänne ja tonne, niin suurin osahan on se ongelma, että niillä on liian vähän öljyä, niin siksi niitä hajoaa niitä moottoreita. Ja sehän on sitten vähän taidetta löytää se oikea määrä, kun moottorihan aina huohottaa, se on selkeä. Ja kuinka paljon sä laitat sitä ja paljonko sä päätät itsellesi, että sä paat siihen kiertotalouteen, eli huohottimeen, kun menee desi, lisääksä sen desin? Vai otatko aina sen desin pois ja sitten päivän lopussahan sulla on liian vähän öljyä? Mähän teen niin, kun mä oon vähän tämmönen, että mä katon huohottimen, jos ei sinne tuu öljyä muutaman vedon aikana, niin mä lisään niin paljon öljyä, että sinne tulee öljyä. Joo. Sinne tulee sen desin verran ja siinä mä pidän sitä, että se kierto on niin kuin, sillä varmistaa, meillähän on toki kaikki rajat siinä, mutta en mä halua, että se menee sinne rajoillekaan. Mä haluan, että se niin kuin pelaa joka vedon, ettei tuu mitään, niin sillä sen suojelee kyllä aika pitkälti. Joo, ja monesti nuo rajahommat, niin justiin se, että se vahinko on voinut tulla jo paljon ennen sitä rajaakin, jos siellä on justiin tämä sun mainittama ilmaöljyseos, niin siellä on jo alkava vaurio. Tuohon öljymäärään mennäkseni, niin kun kuivasumppuvehkeet on itselle tuttuja niin kuin pitkän historian takaa, koska esimerkiksi niin kuin rallycrossissa, missä on ollut ja on edelleen asiakkaita ja muuta, niin niillähän on valtava isot tankit. Sitten riftingimiehet, niin ne on alkanut nyt lähestyä tietysti siihen painoon aina sitä mietitään, vaikkei sitä aina ihan kaikissa kohdassa mietitäkään, niin ne säiliöt on hyvin usein, niin kun katsotaan Toyotan 2-itsatankin kittejä, niin nehän on kiihytysmiesten kittejä, mitä myynnissä on. Kyllä. No joo, sinne menee aika paljon ensitäytössä sitä öljyä, kun on isot letkut ja pitkät letkut ja osa jää moottoriin ja osa jää jäähyttimeen ja muuta. Mutta ei se tankissa oleva öljy kumminkaan niin kuin se määrä niin ole mikään ihmeellinen, se on liian pieni. Ja nyt sitten, jos se jostain syystä, ja ainahan sinne ilmaa tulee, kun se huohutusilma painetaan sinne tankkiin päin ja kerkiää, kun se erottuu, kun se öljymäärä on pieni. Ja siinä vaiheessa, kun se ilma on siellä jo letkussa menossa pumpulle päin, niin ei sitä sieltä mikään pelasta. Se menee laakerille ja koneen läpi. Myöskään se iso öljytankkikaan ei auta määrätyissä olosuhteissa. Kouvolassa
ajetaan siellä mäen päällä se hyppy rallycrossissa, niin kaikissa niissä vehkeissä niin käy öljy ylhäällä ja siellä on aika pitkäkin sen jälkeen se. Joo, muut näkee öljynpaineesta. Niin. Mutta sehän on se pahin se, että jos sulla on, kyllähän moottoria kylmäkäynnistetäänkin niin, ettei siellä heti ole öljynpainetta. Mutta se, että jos se on kovan suorituksen ja paineen alla kauan se ilmaseos, niin sehän sen aiheuttaa. Palatakseni vielä tähän Pöytälaakson keissiin, niin mehän löydettiin pieniä juttuja, mitkä voi aiheuttaa sitä sun tätä ja muuta. Ja mehän ei mitään selkeää tavalla. Me löydettiin pieniä vikoja, mitkä on yksinään jo aiheuttamaan vaikka mitä ongelmia. Mutta mehän ei löydetty mitään semmoista, tämä se on. Joo, ei selkeä, mutta ne pienet, monta pientä, niin niistä se varmaan koostuu se ongelma. Ne on nyt niin kuin, kun nythän sitä tutkittiin oikein vähän enemmän ja katsottiin kaikki ja nyt niin kuin tuossa kun Dynossa ajot, niin kaikki toimii, mutta nythän tietysti kisoissa pitää sitten mennä tarkkailemaan heti sitä tilannetta ja jos siellä tulee se droppi, mitä siellä on ollut, niin pitää sitten joku toimenpide heti keksiä siihen, että niin kuin se niin kuin pitää saada kuntoon kyllä se asia. Ja näillä näkymihän eihän se noin hyvin ole käyttänyt se öljynpaine kuin viime vuonna, niin, mitä se nyt käyttää. Nyt se on niin kuin aivan vakaa koko ajan. Joo. Siitäkin huolimatta, että pumppuhan on edelleen se vanha pumppu, mikä on syöty rikki. Että. Joo, se on kulunut se pumppu, mutta siellä nyt painepuolella on paras pesä käytössä, että siinä mielessä. Ja vaikka siellä nyt sitten on se kaikki ne on vähän kulunut, se kulunein siellä tyhjennyspuolella, niin se näyttää tyhjentävän kyllä hyvin, että se alipainehan oli tosi hyvä siinä moottorissa. Sähän purkasit sen pumpun tuohon pöydälle ja se oli 5-sektioinen pumppu, eli siellä on 4, mitkä pumppaa öljyä pois sieltä moottorista. Ja niillähän on semmoinen niin yhdistetty poistokammi ja yhdellä letkulla lähtee takaisin. Ja sitten on painesektio, mutta että siellähän oli seassa samanlaisia pesiä ja roottoreita, mitä se painesektio, niin Joo, nehän on samanlaisia, niitä voi sitten poimia eri järjestykseen, että kun katsoi niistä sen varhaimman, niin teki siitä sitten sen painepuolen. Joo. Ja sinänsähän se on hirveän simppeli laite, että eihän siinä ole kuin jousi ja mäntä, millä on rajapaine ja muutenhan se on mekaanisesti. Joo, se on niin kuin lietepumppu, ei se on yksinkertainen laite. Se oli hyvin mielenkiintoinen se painekäyttäytyminen. Pannaan tosin tähän kuvaan siitä, kun. Tosin joo, tässä on tämä Lapuan surullisen kuuluisa tiedonkeruu nähtävillä. Täällä näkyy alussa. Tässä on lämmitetty rengasta ja pyöritetty ja sitten on lähtökiihytys tässä. Ja täällä näkyy kaasun käyttö, ahtopaine ja turbospiidi. Mennään turbossa, tuolla saa 2000 tietämillä tuo turbiinin akselin nopeus. Ja tässä nähdään öljyn paine. Tuossa on lokin alaku- ja nollakohta, eli aikajana tässä alhaalla on 0 sekuntia. Ja noin 13 sekunnin kohdalla paine tippuu alas, mutta sahailee tuossa 2, 8, 4, ei aivan mene suojakatkolle. Ja näin se vahinko sitten tapahtuu. Ja nythän tällä hetkellä meillä on tiedossa jo syykin, että mistä tämä aiheutuu, ja tämä asia on tavallaan ratkaistu, mutta katsotaan puhutaanko siitä nyt vai tämän jälkeen. Mutta tosiaan syy on selvillä. Sehän saattoi olla, että tämä on jännä tämä oire, että sitä oireesta voisi päätellä jotakin, että mitä on ollut vialla, koska jos meillä olisi vaikka jatkuva vuoto siinä pumpun immuunipassa, siinä hydraulinipassa, niin silloinhan se periaatteessa lähtisi pikkuhiljaa huononemaan öljyn lämmön tai jonkun muun vaikutuksen alla se paine. Mutta tässähän oli semmoinen, että se oli vaikka 5 paaria ja pystyseinäpuotus vaikka jonkun aikajanan kohdalla. Ja sehän oli hyvin jännä, koska nyt kun tämä viimeinen ongelma Juhalla tapahtui, ensimmäinen veto, paine ok. Lapualla täysveto ok. Toinen veto, vähän heittelyä ja pikku jurmua siinä painegraafissa. Sitten viimeisessä vedossahan se oli enää niin, että 6 sekuntia lähöstä, pystyseinä puotus, 2 paaria alas
ja sitten sitä janaa loppu. Niin tähän viittaa öljyn saantiongelma. Kyllä. Jos sun pitäisi arvailla, niin mitä sä arvailisit? Että öljyä ei ole riittävästi pumpulla saannilla tai se jää johonkin, tai, koska sehän ei voi olla se ilmavuoto, mikä sen tekee, se pystyseinävuoto. Ei, no se nyt viittaisi niinku siihen, että se jostain syystä se tyhjennys jää johonkin, että se siis säiliössä menee niin vähäksi, että se nappaa sieltä sitä, sen pitää pitkän matkaa erottaa se separaattori, sen kun ilmaahan sieltä tulee, sehän se poistopuoli sylkee ilmaa ja öljyä vuoron perään, sehän ei niin kuin tasalorina ole, vaan sieltähän se imee sitä tyhjäksi sitä moottorin, niin sieltä tulee melkein enempi ilmaa kuin öljyä. Ja sen pitää erottaa sitten se sillä matkalla, ennen kuin se on taas sillä pohjalla, että se imee se pumppu sitten sitä puhasta öljyä, että ei ole ilmaa. Että se olisiko se nyt sitten, vaikea sanoa, ei ole kameraa säiliössä, että mennyt niin alas se öljyn pinta, että jostain syystä se korvausöljy ei tule tarpeeksi nopeaa sieltä tilalle, että se on sitten ilmaa, että se aiheuttaa sen dropin. Tai joku, niin kuin öljyn saantiongelma, ei se. Kyllä. Tai tämähän oli silloin vielä niillä vanhoilla letkuilla, eikö? Joo. Ei ollut, kun... Oliko se vaihdettu jo se imu? Ei, kun joo. Tämä oli vaihdettu, se imuletku oli vaihdettu jo tähän. Joo. Tähän viimeiseen. Niin, siinä ei ollut sitä, että se olisi mennyt sitten niin kuumaksi se öljy, että se niin meni pehmeäksi se sisäosa siitä, että se imisi siihen niin kuin kiinni sitä putkia. Se oli jännä, kun se oli niin kuin... Se koko ajan, niin kuin, että jos nyt meni ja ajoi vaikka 7 tai 8 vetoa lapualla, niin ensimmäisessä voi olla, että ei ollut oiretta ollenkaan tai toisessa. Kolmannessa niin se oli siellä loppupäässä ja se koko ajan lyheni se aika. Milloin se droppasi? Niin. Joo. Että viimeisessä se oli jo tosi lyhyt siitä alusta se aikajakso, missä se tippui alas ja mun mielestä, niin kuin, siis siitä me ollaan varmaan samaa mieltä. Tämähän ei voi aiheutua kuin 2 asiasta. Rajapaineventtiili leikkaa kiinni tai öljyä ei ole saatavilla. Siinä on ne vaihtoehdot. Jos se tekee tämmöisen äkkijyrkän painepuutoksen, niin eihän siinä ole vaihtoehtoja. Joo. Jos se olisi sitä, että sinne jäisi erottumatonta ilmaa niin paljon, niin sehän pikkuhiljaa steppi stepiltä putoaa. Niin, kyllä. Tai jos se imisi jostain nipasta ilmaa, niin se steppi stepiltä putoaa. Ikuisesti voi arvailla. Se toki, on varmaan. Toki. Ei. Mutta joka tapauksessa nyt sä huolsit sen pumpun ja teit sille sen, mitä tehtävissä oli ja tarkistettiin linjat, lyhennettiin, tehtiin järkevämpiä. Linjathan nyt oli niinku, silloin kun tämä lapua-ongelma on vielä tapahtunut, niin ne meni sieltä takaa apurungon yli. Siellä oli aika paljon mutkia, aika paljon puristuneita klämppejä. Ja kun me, jotka on nähty näitä paljon, me tiedetään paljon, kun ne letkut elää. Siis kun moottori käy tyhjäkäyntiä, niin se paluuletku, mikä menee tankille, niin sehän huitoo näin. Se huitoo siellä, kun se on ilman öljyä, niin se imee sieltä, niin se huitoo siellä menemään. Joo, se on vähän sen näköinen se letku käytökseltään, niin kuin siellä tulisi niin kuin, olisi sen kokoinen letku, mistä tulee tennispalloja läpi ja sieltä tulee aika ajoin tennispallo näin. Sehän nyt kähtää, että se menee näin ja niin. Mut se, mitä mä en osannut siinä ajatella, niin sitä, että kun mähän sitä vähän syytin sitä paluuletkua, että kun se on niin mutkalla ja puristuneena, mutta tosin niin kuin sanoit, niin siellähän on tosiaan 4 paineyksikköä samanlaista, mitä on se moottorikin tuottava paineyksikkö, niin jos se menee tukkoon, niin jotakin lähtöä. Kyllä se lähtee, niissä on voimaa niin mahdottomasti. Joo, ja tosi hammasvetohan on vielä sille pumpulle niin, että kammella on pienempi pyörä ja pumpussa iso pyörä, niin se voima kammelta niin vielä kertaantuu sinne. Jos siellä tukos tulisi, niin kyllä todennäköisesti jotakin pettää. Joo. Mutta paljon tehtiin muutoksia ja sitten laitettiin dynoa ja annettiin muuten aika lailla selkää dynossa. Pari perättäistä vetoa, vähän niin kuin että Lead ja Chase 25-27 sekuntisia vetoja. Täydellä jarrulla, täydellä kaasulla. Kaikki oli mansikkana. Enempi kuormaa kuin mitä normiajossa, kun pyörähän sutii, niin sehän vaan määrättyy asti tulee kuorma ja sittenhän se keventää sitä aihetta. Että kyllä se siinä niin kuin piiskasit sitä kyllä aika lailla. Joo, ja me voidaan tähän laittaa siitäkin
graafista kuvaa siitä öljynpainekuvaajasta. Me ajettiin se 100 asteeseen se kone ja öljy oli 100 asteista ja paine pysyy. Eikä tule mitään rösöjä eikä notkoja siihen öljynpaineen käyttäytymiseen. Ihmettelen, jos siellä vielä sen kanssa nyt ilmenee sitten heti ajossa jotakin. Se, että jos hetken päästä ilmenee, niin siellä on edelleen niitä letkuja ja muita mahdollisuuksia. Kilpa-autohan muutenkin niin kuin, tavallaan siitä vähän soimasin ja annoin kritiikkiä Pöytälaaksolle, että kun viime vuoden ensimmäisessä testeissä pannaan epäkurantti liitin sinne, niin tämähän on niin kuin se sama asia, kun sä aina puhut siitä, että kun kauan aikana lisätään rikkoja pultteihin. Että kun joudutaan tekemään joku kilpapaikalla, niin kuin säkin joudut Nivalassa Matiaksen autoon tekee ratkaisuja, mitkä ei välttämättä ollut niin täydellisiä, mutta sä joudut ne kisan jälkeen korjaamaan. Kyllä. Ja sama homma tämmöisiä, että kun joudutaan tekemään jotain tämmöisiä patentteja tai epäkurantteja korjauksia, niin ne helposti jää sinne, jos se jää se asia, mutta ei saisi jää. Ei saisi. Ja nämähän rupeaa nämä autot olen niin huippunsa viritettyä niin sanotusti, että nehän on, se pitäisi aina muistaa, että ne on hirveitä työmaita nuo autot. Siis niin kuin omakotitalo on melkoinen työmaa, mutta tuollainen kilpa-auto, niin se pitää olla koko ajan niin kuin asioiden edellä vähän ja tietää, että tässä on nyt ne asiat korjattu, viimeksi oli tämmöisiä, mutta kun ne tahtoo sitten jäädä loppukaudesta, se on melko pääsy, kun ei siinä kukaan siinä välissä oikein ei ole aikaa eikä huvitusta, kyllähän se viimeisen vedonkin pelasi, niin mennään vaan. Ja ne kerääntyy sitten siitä ne kaikki ongelmat, niin kohta me ollaan ihan kusessa tämän laitoksen kanssa, kun tässä nyt ei vielä enää mikään. Niin. Ja ongelmia kun tulee, niin aina kannattaa vähän miettiä, että mitä on muutettu, mitä on tehty, jos ei mitään ole tehty, niin sitten selvitetään, missä on vika. Mutta monesti tulee kaikkia hätäratkaisuiden kautta tulee isoja ongelmia jossain vaiheessa, kun ne jää sinne. Toki monesti joku väliaikainen on lopullinen ja se toimii hienosti. Niitäkin on nähty paljon, että semmoisia, mutta niin kuin heti, jos on öljynpaineissa jotain ongelmaa, se on mikä laite tahansa, niin pitäisi olla erittäin huolissaan ja homma seis ja tämä pitää nyt saada kuntoon, koska se on aina kallista sitten, kun se särkee. Se on aika lailla tässä nyt, mä en tiedä jäiköhän meille jotakin tästä aiheesta sitten vielä käsittelemättä. No paljonkin, mutta ei jos me nyt päivätolkulla puhutaan niin kuin paajaksen. Nämä on vähän hankalia tämmöisille ihmisille niin kuin minä ja sinä, niin jos me tehdään vaikka raaka moottori jollekin, niin kuin mä nyt oon saanut aika paljon, kohtuuttoman paljon niin kuin sillä tavalla negatiivista palautetta tästä, tai määrätyt ihmiset tykkää kirjoitella pahaa sosiaalisessa mediassa, että Samulin moottori hajosi, mutta se, että kun Samuli tekee sen moottorin, niin siinä on miljoona asiaa ympärillä. Se on niin kuin ja eihän me voi olla kumpikaan niin kuin tavallaan, niin kuin, jos me kasataan joku moottori, niin ja se menee jollekin täysin niin kuin semmoiselle, vaikka nyt olisi tuttukin kaveri, mutta mehän ei olla siellä vahtimassa sitä, mitä siihen ympärille tulee tai mitä sille tapahtuu, jääkö jollakin, onko vesipumppu asennettu väärä asento, että siellä on hetken päästä ilmalukko pumpussa tai onko siellä tämmöinen letku, mikä pehemenee ajan saatossa. Niin se on aika brutaalia ja raakaa se touhu niin kuin tavallaan, että syyllistetään sitten niin kuin sitä, joka on tehnyt jonkun yhden ison osa-alueen siihen, kun siinä on aika monta pientä osa-aluetta ympärillä ja niin poispäin, niin se on niin kuin, jos nyt ajatellaan niin kuin tätä verstasta, niin täältä voi lähteä 60 moottoria vuodessa, välillä vähemmän, välillä enemmän voi lähteä pihalle. Ja sitten kuinka tässä nyt on käynyt, niin nämä on maailman näkyvimpiä ihmisiä tällä hetkellä Suomessa ja Suomen sosiaalisessa mediassa, jolla on ongelmia ollut, niin sitten, että minun joko pelkästään, että mä oon säätänyt sen auton, niin joku kehtaa kirjoittaa ilman kasvoja ja nimeänsä, että se on Samulin vika tai muuta, ja se semmoinen syyttely ja paine niin kuin siitä, niin vaikkei se nyt enää aikuiseen mieheen kyllä vaikuta paskaakaan, mutta ei se nyt mukavaakaan ole.
Ei se ole, mutta nykyihminenhän on kehittynyt jännästi. Minäkin vanha mies, niin nähnyt paljon, mutta nykyäänhän kaikki selittää asian aina itsestään pois. Jos joku on unohtanut vaikka veet sieltä moottorista ja menee rikki, no niinhän siinä käy. Tai huonosti ilmattu vaan, niin kuin kaksi itsetahan tahtoo jäädä kanteen, pitää olla tosi taitava ilmaaja, että saa sen hyvin. Niin aina se syytetään pois itsestä, koska se käy itsetunnon päälle, perkele, käsi pystyyn. Mä en ilmannut kunnolla, nyt se meni tuo seetit painoja, diipadaapaa sun muuta. Tää on hienoksi mennyt nykyihmisellä. Tietysti itsetunto pysyy hyvänä, kun aina keksii joku muu syy. Ja ainahan se syytetään. Moottori meni rikki. No niin, ketä syytetään? Moottorin tekijä. No niin, eiköhän tutkita nyt mikä tämän aiheutti ja katsotaan sitten syyllinen. Jos se on moottorin tekijän syyllinen, niin mä oon varma, että käsi nousee siinä, että mun vika, minun virhe. Mutta kun ruvetaan jo huutelemaan ennen kuin tiedetään yhtään mitä on edes tapahtunut. Joo. Että tässä ei ollut ikään öljynpainetta ja tätä on vaan kaasuteltu. Ei, moottorin tekijä. Joo. Virhe. Että niin kuin no se on somen takia, tämä sosiaalinen media, niin se on niin helppo huudella sinne niin kuin kaikkia ja kirjoitella ja sun muuta. Soittaa tänne ja sanoo, että nyt musta tuntuu, että sun moottori on paska, se meni rikki. No niin, keskustellaanpa aiheesta. Miksi se meni rikki sinun mielestä? Niin, mutta kun se on niin helppo huudella. Niin. Joo, ja sitten siellä on aina niin kuin välttämättä, vaikkei moottoriasiakas tai säätäjä kommentoisi tai valittaisi mitään puolta tai antaisi edes mitään infoa, niin siellä on niin kuin ihmisiä tänä päivänä, jotka tietää kaikista kaikkea. Ne on valinnut sen puolen ja se ei välttämättä se on niin kuin, se on semmoista aika brutaalia ja raakaa. Ja sitten loppuviimeen motorsportti on vaan laji, missä niiden kuuluu välillä mennä rikki. Niin se vaan on. Sieltä puristetaan kaikki irti. Ei se ole niin kuin se papalta saatu vanha Corolla, mikä kestää maailman tappiin, jos vaan helmat kestää. Ei se niin kuin, se on, niitä vaan käytetään rajusti. Niistä ulos mitataan kaikki pihalle. Joo, ja kyllähän ne niin kuin, on se niin rajua touhua, että ei ne huonoja ole, että ne kestää tuon. Niin. Siis on se voima on aivan käsittämätön määrä, ja sitten niille annetaan niin paljon selkään kuin ikään. Se on aivan käsittämätöntä, että ne voi kestää ne moottorit senkään vertaa. Että se on niin kuin, kun sitä voimaa pitää olla niin mahdoton määrä siihen touhuun siitä moottorista, ja sitten se on siellä vielä tämä on tämä rajoitin, tämä on mielenkiintoinen, niin siellä kun on vähän lyhyet perävälitykset, pitempi perävälitys. Eikö se mene rajoittiin, kun on niin paljon voimaa? No mä tiedän paljonko tuossa sulla on voimaa, ja siinä ei ole niin paljon, sulla on niin lyhyt perävälitys. Mutta vaihettahan ei voi panna yhtä isommalle, koska sitten mä en uskalla ajaa siellä välialueella ja kaasutella, kun mä pelkään, että se tippuu vetoalueelta. Mutta onko se justiin tämä sitten tavallaan niin kuin, nyt on vasta ruvettu puhumaan niin kuin vähän että alusta säätämisestä ja kaikesta muusta. Aika moni tiimi, niin ne laittaa saman alustasääjön, mikä niillä on ollut 6 vuotta, niin aina pannaan pyörät siihen samaan asentoon ja iskarit on miten on. Tiedän kavereita, jotka ei laatikosta ottaessa katsoa, että missä asennossa ne klikit on, kun ne heitään paikalle. Tämähän on pirun pitkä juttu, mutta onko nämä niin kuin tämä kokonaisuus, mikä aiheuttaa sen, että samaan aikaan sitten on viety niin kuin moottoreita eteenpäin ja saadaan nämä alusta huonot ominaisuudet esille, mutta niin onko se niin kuin kumminkin sitten, niin kuin, että se alustasäätö ja sen auton käytettävyyden, kun se saataisiin niin kuin se käyttäytyminen oikeaksi, niin sitten ei olekaan enää kiire. Sä oot paljon alustan kanssa touhunnut ja pelannut, niin onko se niin, että se välialueella ja niin kuin se kaasulla ajaminen, mitä mä näen tosi paljon, kun näähän on niin kuin hauskoja juttuja, jos mä katson niin kuin vaikka, mulla on ollut inkaaria sanahaneilla ja monilla näillä irkkunimimiehiä autossa sisällä ja pojat ajaa vaijerikaasulla ja ei sillä rajoitin päpätä. Onko se niin, että he on tehnyt niin ison pohjatyön sen, totta kai sen ajamisen kanssa, mutta myös sen alustan ja geometrian kanssa, että sillä autolla voi ajaa eri kaasuasennoilla? Kuinka paljon se vaikuttaa siihen vai onko se pelkästään moottorin takana se?
Ei se ole, mutta sehän on, kun katsoo just näitä Mastersin, niin näitä huippumiehiä, niin sehän on hirveän selkeätä. Boksin sisällä se on aina puolikaasua, savua tulee, se pyörii, se jaksaa, ei mitään ongelmaa. Boksista lähdetään pois, niin niillä on venymää siihen väliin. Ja sitten taas boksissa nostetaan se siihen, aina vaan pyörii, niin se ei ole niin kuin, ne ei vaan pyörii niin kuin Suomessa ehkä on vielä vanhoilla jyyrillä. Joo. On se tyyli, että mä paan pyörin sen määrätyn nopeuden, onko se 150, 160, ja se pyörii koko suorituksen ajan saman verran. No niin, sitten pikkusen kaadutaan siihen ongelmaan, että meillä ei oikein kyyti riitä, pitäisi saada lisää pitoja. No, sitä pitojahan saa niin paljon semmoiseen autoon, että sille voi olla metriäkään driftinkiä, se ei ole ikään mitään ongelmaa, mutta kuka osaa tehdä sen sopivan liukkaaksi, siinä mielessä, että sulla on hyvä vetopito ja pystyt käyttämään kaasua, että sulla on sitä tuhansia kierroksia, vaikka 2-3 tuhatta boksista ulos menee. Se on nopea auto ja se on todella helppo käsitellä se auto. Kyllä. Kun se, että sä paat sen pyörimään täysiä heti ja sä joudut johonkin paikkaan entriin tai muuhun ottaa niin ison kulman, että saat vauhdin alas. Että se pyörimisnopeus riittää siihen välimatkoille, koska sä et lisää kaasua, kun sä oot jo rajoittajalla sen touhun kanssa. Joo, sehän on, tämähän on hyvin mielenkiintoinen asia ja sä olit oikeastaan ensimmäinen henkilö, jonka kanssa mä tähän törmäsin silloin, kun mä sen Mersun tein. Niin mullahan oli se osittain teidän ja sinun ja parin muun kouluttama tausta sieltä 20 vuoden takaa jo tästä niin kuin vähän tästä käyttäytymisestä ja geometriasta ja painonsiirrosta ja tästä, niin mä halusin sen Mersu akselin käyttäytyä samalla tavalla ja sitten nyt kun me puhuttiin sunkaan, kun välillä tässä on ollut vuosia, että on soiteltu, mutta ei ole niin paljon tehty yhdessä juttuja, niin olikin niin, että se oli hyvin pitkälti sama se ajatus että siitä, että miten sen akselin pitäisi käyttäytyä niin, että siitä tulee semmoinen, että se tavallaan luistaa osakaasulla ja kaasua lisätessä se puree ja vaan... Sitten mennään. Niin. Se on temppu, miten sen saa tehtyä. Joo. Sen saa tehtyä, ei se onnistuu kyllä. Ja auto on tosi helppo ajaa. Ei tarvi rätkyttää, ei tarvi hajottaa moottoreita, ei mitään. Se kaikki pelaa hienosti. Joo, ja sittenhän siinä tulee tämä ominaisuus nyt, että mikä itselle on tosi tärkeää, ja kun Fiestalla ruvettiin ajamaan, niin muistat heti, kun vaikka mä osaan ajaa vieläkään, ja tuskin tälle ikään enää opinkaan, mutta niin kun mä hain sitä määrätynlaista, että mä saan varmuuden siihen ajamiseen, niin mä haluan löytää sen määrätyn käytöksen siltä autosta. Ja mulle oli tosi tärkeää se, että kuormaa lisätessä auto pyrkii niin kuin, että jos nyt ajatellaan riftingiä, että jos se valuisi kurvissa, yrittäisi mennä liian leveäksi, niin voimaa lisäämällä, niin sä pystyt työntämään sitä takaisin sisäkurviin päin. Ja nythän jos se on siellä rajoittamalla, et sä voi tehdä sitä enää. Ei. Sä vaan luistat ja valut leveäksi. Joo. Niin tosi hieno, niin kun kahtelin tuossa vaan yksi päivä noita inkaareja ihan senkin takia, että halusin nähdä, että miten kukakin ajaa. Siellä on nimimiehellekin tosi jänniä tyylejä ja muuta, mutta esimerkiksi Sakourilli, niin sillä volkkarikoneisella niin tosi hienosti ajaa puolella kaasulla ja osakaasulla niitä alueita, ja sitten kun on mahdollisuus työntää vauhtia ja pitoa tiehen, niin siellä on reserviä, kun se ei ole siellä rajoittimella. Se niin kuin tosi hienoa se käytös ja ajaminen autolla ja kyseisellä henkilöllä, ja semmoistahan se on näillä aika monella näillä nimimiehellä, ja semmoista se on osalla suomalaisiakin. Suomalaiset on, ehkä siinä se näkyy, että suomalaisuus on jonkunlainen semmoinen, ehkä meillä on jonkunlainen taloudellinen hyvinvointi täällä Suomessa, kun vuosia sitten, kun mä aloin käymään Virossa ja tuolla Jakobino ja muiden kanssa ja säätämässä vehkeitä, ja mä näin ja hoksasin sen, että kuinka nerokas kansa esimerkiksi virolaiset on, että kun budjetti on X, ja siihen budjettiin X pitää tehdä mahdollisimman kilpailukykyinen auto. Jos katsotaan 5 tai 10 vuotta taaksepäin, niin virolaiset oli aika suvereeneja riftingissä. Kun ne tuli Suomeenkin, niin kyllä ne todennäköisesti sen pystiin veitä. Niin kun heidän se lähestymistapa on ollut kovin erilainen. Sitten tämä Suomen lähestymistapa on ollut se, että suomalainenhan kerää kaikista hienoimmat jutut, ja ne ei välttämättä ole parhaimpia, mutta hienoimmat jutut ja tosi kalliita ja hienosti tehtyjä autoja meillä on täällä. Ja yliviritettyjä moottoreita.
onko se sitten jonkunlainen pahe jo, koska nythän niin kuin meikäläinen mun silmin, niin eihän mäkään sitä, mun viimeiset vuodet ollut sitä huumaa, että mä oon ollut niin kuin hevonen laput silmillä ja tiedätkö, ei enää pysty eikä kerkeä, ei ole riittänyt energiavarat kahtella ympärille niin paljon ja auttaa kuskeja ja tiimejä ja muuta, niin mähän oon vaan niin kuin elektroniikalla sitten yrittänyt hallita sitä tavallaan sitä, kun mä oon lähtenyt siihen samaan kelekkaan ja voimaa vaan lisää ja kierroksia lisää ja kierroksia lisää ja voimaa lisää ja kyytiä lisää, ja, niin me on niin kuin ehkä lähdetty lähestyyn tätä väärällä tavalla. Se voi olla, joo. Ja se on vähän sama homma kuin jos Samuli rupeaisi ajaa nyt rata-autoluokkaa, niin jos emme ole oppinut sitä autoa säätämään tai ajamaan nopeasti ilman luistonestoja ja APS-jarruja ja muita, ja mulle annetaan ne heti, niin eihän mä opi koskaan. Ei, niin se menee. Ja onko se niin, että kuljettajan arvostus nyt laskee, kun tulee tätä elektroniikkaa, joka hoitaa kaiken, että mene sinne ja paa kaasupohjaan, niin tämä tietotekniikka hoitaa loput. Niin, se siis... Että niin kuin kumpi siinä nyt, onko se nyt vaan, että se on sama, minkä sinne laittaa sinne ohjaamoon, kun tämä auto kuitenkin tekee, tämä on nyt tietokone hoitaa tämän kaiken. Että tässä se on vähän, niin kuin kaikista näistä maailmanlajeistahan tulee insinöörilajeja, nehän menee pilalle, ei se niin kuin, nehän kaikki tehdään, kaikki maailman helpotukset, ei siellä tarvitse osata enää mitään, niin ne pitäisi niin kuin, ei kun vaieri kaasu siihen, niin nyt pojat opettelette vaikka että ensimmäiseksi kaasupoljinta. Ja se kuitenkin, se ihmisen käyttämä kaasupoljin on vielä parempi kuin se tietokoneohjattu. Se vaan määrää sen johonkin kohtaan, mutta hienompaa se on sitten, kun se kuljettaja hoitaa sen, niin se vaan menee. Mutta kun ei tarvi enää. Kyllä Samuli laittaa kaasupohja, niin Samuli rajoittaa sen, ettei se hakkaa kato. Joo, helppo homma. Joo, ja että onko se nyt sitten kuljettajan huonoutta, jos ei se opi sitä asiaa, että miten ajetaan autoa, ettei sä kaasuta tätä paskaksi tätä autoa. Tässä on iso kysymys. Kyllä. Että sinne pitää laittaa se, ettei se nyt särje sitä tuosta nuin vaan. Kyllä. Että nämä on jänniä asioita. Helppo se on mennä. Mä pan täällä kaasun pohjaan, Samulin ohjelmat hoitaa tämän, että se menee hienosti. Joo. Joo, ne on vähän vaikeita asioita, mutta kieltämättä tällä hetkellä kun kahtoo, no onhan siellä hienoja isoja rakennelmia, niin kuin Viitsekkiä ja muita, mutta aika paljon siellä kärjessä on kuskeja, joilla on aika alkeellinen elektroniikka ja ohjaus vielä. On joo, ja sittenhän tässä on toinenkin puoli, että opettaako se voi olla niinkin, että se että sä paat hoitaa sen kaasun, se tietokone, niin se voi olla, että se opettaa sitä kuljettajaa, että missä se pitää sitten ruveta ajamaan sillä. Niin. Se voi olla niinkin, että se opettaisi sitä. Se voi olla niinkin päin. Kyllä. Joo, nämä on mielenkiintoisia. Että kun aina kaikessa on kaksi puolta, niin se voi olla, että se opettaisi, että mä rupeankin pitämään sitä tässä näin. Niin. Kun se tuntuu olevan hirveän vaarallinen asia nostaa kaasua. Joo. Niin, tätä mä niin kuin hain siinä takaa siinä, että onko se geometria ja alusta niin päin prinkkalaa, että se kuski pakottuu ajamaan tällä määrätyllä tyylillä. Ja sitten kun sä oot riittävän kauan ajanut määrätyllä tyylillä, niin et sä osaa palata enää siihen. Tässä tulee jonkunlainen resetti siihen, että, nyt unohdetaan muutama vuosi ja aloitetaan nollasta. Mutta että toi on mielenkiintoinen juttu. On. Mä uskon, niin yksi asia, mikä korjaa tätä paljon, niin talviajaminen. Sä et voi mennä läppäselällä, jos sä haluat olla nopea ja sä haluat kuitenkin pitää kulman. Niin se talviriftingiä pitäisi olla mahdollisimman paljon. Kyllä. Lopetetaanko tämä tarinointi tähän ja seuraavan kerran kun puhutaan, niin meillä on mielenkiintoinen aihe. Kaivetaan vähän graafia tuosta dynokäyristä, että kun esimerkiksi, kun dynohan on maailman niin kuin eniten silmää pettävä asia, niin kaivetaan vähän dynograafeja ja katsotaan minkälaista se on silloin, kun kuinka se moottorin luonne tavallaan niin kuin edes vähän dynolla saadaan, kun
Dynohan ei kerro siitä mitään, niin puhutaan siitä seuraavan kerran ja kuvataan tähän sitten tämän kaveriksi tai väliin johonkin niin vähän jotain muuta oikeaa tekemistä, eikä vaan tätä meidän joutavaa höpöttämistä, mutta juon kahvit ja ruvetaan töihin. Kiitos. Kiitos. Professionals use FinChecker, and so should you. Go check out finchecker.com. Vatsa sisään, rinta ulos, niinkö? No niin. Jannis Hagström, Terve. miten menee? Hyvin. Mä äsken kuvasin sua jo ja mä unohdin panna tallennuksen päälle, niin sä joudut nyt puhua uudelleen. No koitaan muista. Joo, mitä tää on viimeksi tämmöstä sanoin. kato aloittelijoilla. Niin. Mikä fiilis sä oot Matiaksen touhuissa ollut mukana ja oot Matiaksen yhtiökumppani ja päivittäisessä työssä joka päivä tekemisessä ja sitten vielä viikonloppuna kisoissa, niin Kyllä. mites teillä menee? Hyvin meillä menee. Joo. Sä säätelet tietysti, onko se nyt sivutyö vai päätyö se säätöhomma, mutta teet säätötyötä myös paljon ja Joo, se on ehkä enemmänkin sivutyö, ettei Joo. ei sillä pääpalkkaa siitä oikein tahossa. sä teet jonkun verran johtosarjahommia ja sitten sitä säätötyötä ja onko muuta vielä siinä motorsportin ympärillä, mitä sä touhut? No ei kyllä perusremontikki ihan Joo. renkaanvaihosta lähtien, että Joo, mitä milloinkin tarvitaan. kyllä. Tuleeko tänä päivänä paljon seurattua vielä tiedonkeruuta tuossa niin kuin vetojen välillä vai meneekö se enemmänkin, että jossain pitemmän tauon aikana tai kisan jälkeen? No sanotaan näin, että jos ei minkäännäköisiä ongelmia ole tai mitään, niin kyllä se on ehkä enemmän sitten vedon jälkeen ja ehkä jopa iltaisin kotona sitten tarkemmin. Joo. Onko ollut kiire kesä? Mä katsoin, että teillä on ainakin mielenkiintoinen projekti ollut Rengasti autotarvikkeen Haverisen Jutan auton kanssa. Siinä on vähän ollut haasteita ja Siinä oli jo aika paljon haasteita, kun sähkösarja, mistä ei ole minkäänlaisia kaavioita ja joo. ekun vaihtoa siihen, niin se oli vähän semmoista käsipelillä kokeilla kaikki läpi ja Joo. mittailla, että saa suurin piirtein kaikki oikein. Joo. Joo, ei voi toisen ajatuksia tietää, miten on sensorimaat splitattu ja viety ja mistä menee mihinkäkin ja niin poispäin. Niin se on Ei, vähän- kyllä niitä sai niinku mitata, että ne ei ollut siellä missä piti sanoa. Joo. Näin, että ne on kierrellyt muiden antureiden kautta, että se on mennyt sit loppujen lopuksi oikeaan paikkaan. Mut nopeaa sä sitä selvisit, kumminkin yleensä nuo on aika katastrofiprojekteja. Mä Tomille sanoinkin, että mun kävi jo surko etukäteen. Niin kuin. Joo, kyllä sitä selvittiin. Juhannus istuttiin sen auton parissa. Niin. Joo. Te saitte sen säätöön ja Jutta on Hyvinkäällä ja täällä. Onko puhelinlangat kuumana? No ei, tänään ei ollut mitään. Eilen Joo. oli vähän ongelmia Vievoltin syöttölinjan kanssa. Joo, ja se on hankala että jos se johtosarja on vanha ja mä en tiedä onko se jopa niin vanha, että se oli siinä edellisessä korissa, väitän, että oli, mikä ajettiin seinään ja autolla on kumminkin vuosia historiaa takana ja oli se sitten tehty PVC-johosta tai reikkemistä, niin aina iän myötä tapahtuu asioita. Joo, ilmeisesti tulipellin toisella puolella oli liittimen sisältä hankautunut johtaja Joo. yhteen tai jotain tämmöistä. Kyllä. Ei siinä sen kummempaa, mutta tsemppiä päivää ja tuota miestä ruvetaan kiusaamaan pian. Mietteliäs mies vai mitä? Mikä mies? Mikä mies? Erikoismies. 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 Ja mistä kotoisin? Ei mistään kotoisin. Sä teit huoltotoimenpiteitä. Siis mä oon koko aamun
Mä oon tässä ollut pukeilla ja haalarit oli päällä ja vesi tuli täältä niskaan. Mä varoitin kaikkea muuta, kun oli pussitoinen, tuli suihku tähän näin. Joo, aamunetin kuule ja kaikkia katteli ja sun muuta ja sitten mä en ottu kunnossa. Mutta löysin korjattavaa. Takavalon ruuvi täältä sisältä oli tullut läpi tuolta pikkusen isompaa prikkaa, kun takavalohan pitää tämän kasassa tämän perään. Niin. Mutta löysin remonttia, niin olen tosi onnellinen, kun sain tehdä remonttia. Vetää vallan sanattomaksi. Aivan. Kaikki jees. Joo, toistaiseksi. Eilen ajettiin 3 tuntia yhtä soittoa eikä mitään. Joo. Hyvä varikko, ei liian ahasta. Tää on tosi hyvä. Tää on tosi hyvä. Joo. Matias ei uskalla tulla tänne ollenkaan nyt, kun täällä on tämmöisiä kuvauksissa. Mennään me sinne. Missä se on? No tossahan se seisoo. Se on vähän se alku, on vähän vaikea aina. Se on jännä. Se on vähän silleen, kun minäkään ei ole millään lailla sanavalmis ihminen ja ei ole Matiaskaan, niin se on hirveän vaikeaa tämä. Joo, tuo ulosanti on hirveän Ei taho niin oikein vaikea tulla mitään oikein mitään järkevää ainakaan. Ja Mr. Pino. Pino on siellä. Hei Estonian Man Candy! Eesti poika! Mitä sanot? Morjesta Samuli. Moro. I take microphone from Tom and I will chat with you little bit. What the fuck? Yeah. Just like Yeah. farting a lot. Farting a lot. Yeah. It's not going on microphone. Yeah. Maybe it is because it's smelling so bad. I'm really sorry. Yeah. So, how it's going? What do you like on track or? I don't like that it's going to rain soon. Yeah? Yeah, and I'm going to drive on dry conditions at the moment. Okay. Because it starts like in 10 minutes, I think I have to go. Okay. And Yeah. you don't. This is the only training today. Yeah. After that, it's qualification, 1 lap. Yeah. Yeah, is it like? But they say it like it's only 32 drivers and Yeah. everybody will qualificate. Yeah. But you have so long history on drifting, so you can drive even on eyes closed. Yeah, of course. Yeah. Yes, eyes and nose closed. Yeah. Okay. Good luck, Thank you, Jago. Samuli. Thank you, Samuli. Jännittääkö? Ei oikeastaan. Matias Lindell, mikä fiilis radasta ja päivästä ja koko kauesta ja niin poispäin? Kerro 2 sanalla. Vaikeeta ja epävarmuutta. Okei. Mitä sä tykkäät tosta radasta? Onko se jees? Se on ihan ok, mä ainakin tykkään. Joo. Auto toimii siellä tosi hyvin ja auto on ehkä tehty myös enemmän pienemmille radoille, että sillä Kyllä. pystyy kyllä siellä ajaa hyvin. Onko nyt niin, että kaikki reenaa samaan aikaan nytte vai onko se ryhmissä toi reeni? Reini on ryhmi, siinä A ja B-ryhmä. Tunnin setti tulee tälle päivään. Eilen oli sitten koko niinku ryhmä samaan aikaan. Onko sä A vai B-ryhmässä? B-ryhmässä. Kerkiääköhän tää ruveta sataan tässä välissä? Se on mielenkiintoinen se lajitteluvedot, jos se menee vesisateelle ja nyt ajetaan kuivalla. Joo, sitä mä tässä pelkäänkin ja kattelen koko ajan ympärille, että ei vaan tulisi vettä, että saataisiin kaikki tasainen lajittelu ja sen jälkeen ruvetaan ajan kilpaa märällä. Et niin se vaan tässä tää päivä menee, ettei oo muuta vaihtoehtoa. Joo. Ei mitään muuta kuin tsemppiä. Mä tuossa vähän Jannistakin kiusasin videolle. Se ei ollut ollenkaan valmis, mutta sitten se oli kumminkin. Niin. Joo, hyvä, että kiusaatiin. Mä sitä videon tykkään. Joo, ei mitään. Tsemppiä. Palataan. Yes, kiitos. Se olisi lauantai ensimmäiset treenit ajettu ja onko nämä samalla viimeiset? Niistä taisi olla. Niin, joo, siis ensimmäistä viimeistä. Joo. Käydään ajamassa vielä, nyt muuttuu taas keli kuivaksi, niin käydään koittaa vielä kuivan kelin setupia. Teillä on välityksen vaihtoa ja renkaan vaihtoa ja... Kyllä. Vaihdetaan kaikki tuohon nyt takaisin niin kuin se oli eilen, niin päästään siihen samaan rytmiin, missä eilen lopetettiin. Joo.
Kaikki muuten hyvin. Kaikki on hyvin, joo, kaikki toimii. Lajitteluveto ajettu. Kyllä. Oma viilis. Virheitä. Virheitä joo, hirveän tökkivää ajoa ja sit pito on välillä ja pito ei oo. Se on tosi vaihteleva, vaikka se on täysin märkä. En mä nähnyt kuin yhdessä kohtaa semmoisen vähän niin kuin merkittävämmän tavallaan korjauksen. Muuten se ei näy niin kuin tänne ainakaan kameraan niin paha. No joo, se tuntuu autoon vaan niin tökkivältä, että sen takia se jäi vähän semmonen epävarma fiilis siitä vedosta. Joo. Miten tämä sun kuvaamishistoria on nyt lähtenyt käyntiin, kun sun piti laittaa inkaarikameraa, miten siinä kävi? No unohdin jo, mä se, en oo tottunut siihen. Ei mitä opetellaan vielä. Kyllä. Mooses siellä. Täällä Moose. Kun tässä homma. Ainut homma, että tääkään ei oikein tee hyvin täällä. Vähän tämmöistä. Tuota sä oot mun hallilla harjoitellut paljon. Joo. Tää oli paljon pelittävä torni. Niin on. Joo, tuli vaihepissi. Tää oli, hei, meillä Amikko toimii kyllä siellä. Mutta se, joo. Tää on Matias, huonokin jutut pitää kuvata vaikka vastoinkäymisen. Mitä tapahtuu? Keppi repesi tunnelista irti, niin ei mene kolmonen enää päälle. Okei, elikkä muuten tutus kaikki ok, mutta vaan... Joo, ei vaihe missi, kun se liikkuu se itse torni, kun se on keskittävä, niin ei mene kolmonen päälle. Okei. Laitetaan se kiinni ja... Pikku välihuolto. Joo joo. Jussi, vastoinkäymiset jatkuu, vaikka öljynpainetta on, niin hammastanko kettuilee? Joo. Nyt se toimi noin molemmat vedot. Joo, kun jäähytti. Niin. On surkea juttu. Arvaanko takaraivoset, jos se... Joo, mä tiedän miltä se tuntuu. Jos se lopettaa tosta toimintaansa, niin hän on välittömästi jossain tuolla beton. Se oli jännä, nyt kun rupes itse ajamaan, niin hoksas sen, että jos ei mulla ole 100% luotto, niin en mä pysty ajaa yhtään. Siitä ei tule yhtään mitään. Joo, kyllä se vähän on näin, mutta ei tässä paljon muutakaan pois. En tiedä mitä. Tai jotain lämpösuojaa ja onko se edes sitten siinä. Ja... Ensi vuodelle kyllä sähköinen hammastanko lähtöä, meidän pakko keksiä joku muu ratkaisu. Pari vuotta se on oireillut ja välillä ei ja välillä oireilee. Se on muuten hyvä, jos se toimii.
Niin, voisikohan se olla tuossa Weisswapin palikassa, koska kaukosella ja muilla toimii suoraan Maxeku-ohjattuna. On sekin mahdollista. Minkälainen homma se olisi tähän vaihtaa se pois se palikka? Hannu! Onko tuolla riittävät johot? Saako se vaihettua sen ton Maxeku-ohjatuksi ton hammastangon? Siinä on siinä 3-nopasella DT:llä, niin siinä on herätevirta ja siinä on convalescent. Eli se saa vaihdettua suoraan Maxeku-ohjatuksella. Kauankohan siinä menisi, jos sen vaihtaisi? Onko meillä, löytyykö meillä tuolta Kauslapen liitit? Ei, kato dinaamalla vaan johonkin. Niin on käytetty. Tuolla on täysi akku tuolla alalla. Onko siinä mitään? Ei siinä ole. Onko meillä värkki? Toki jos nyt sataa, niin ei se varmaan käy kuumana enää se tanko, että niin kuumana, että... Mutta pitää se tehdä se muutos siihen, ei tuosta tuu vittua. Joo, ja kun se on... Ei kaukosella ja muilla, jolla on sen suoraan eku-ohjattuna, niin ei oireile. Ei, ja sitten no toki niin kaupasellakin on lämpöpellisiä välissä. Joo. Ja tämähän oli joku Weisswapin prototyyppi, tämähän ei ollut mikään myyntiversio, mikä tänne silloin laitettiin. No, mutta ei mitään, jatketaan. Yeah, first battle of the year Yeah, that we won. yeah. So, Kevin, you are on Finland, racing on Finnish Ideapark Drift Challenge on Seinäjoki. Yes. What is your thought about Finland? How many Finland. times you have been here? I guess Lapland counts. Yeah. Then this is my 6th time Okay. Yeah. to being here. Honestly, I always telling to everyone, even to my family, that Finland is my secondary home because from here I have many friends. Yeah. And the team works together with the Finnish legends. so all the team members, something connecting to Finland. Okay. Yeah. And that's why I love it. And also Yeah. the way how they are living their life is just insane. Yeah. How difficult has been to change BMW E92 to Toyota GR86? Yeah. Honestly, that was a good point. That between the two cars, I had a S13 in OIDC. Yeah. So I could drive that car for 2 months. Yeah. So that was a period of my career to from V8 guy to 2J guy to real Okay. 2J guy. Yeah. So that S13 was good for showing a different dimension of drifting. But if I have to compare only the two cars, Yeah. then I think because of the torque, Yeah. it's the throttle handling and the drivability from RPM. It's almost the same, Yeah. but the characteristic, the way how the chassis moves, is totally different. Yeah. So just to know, for the spectator, for the fans, this GR86 has 1,150 Newton meter, Yeah. while the BMW had 1,200. Yeah. So it's the same. Yeah. And also this car is 220 kilograms lighter Yeah. than the BMW. Yeah. So I can tell that for drivability, if I'm thinking of engine, it's similar, Yeah. but for characteristic, it's totally Yeah. different. So, is there like a lot of things still to learn about this car? Of course. Yeah. Of course. But there is a good point that you have here
with Yeah. the team, so you can teach us many things on ECU, on engine, Yeah. on all these parts. But for suspension and for adjusting the whole setup, there is a guy, an engineer, who Yeah. also produced our suspension, and he's not here with us right now, but online he's here. Yeah. And with him, we can progress, and you. With wow, Yeah. I was surprised. So from engine point of view, we can progress a lot with you, and from whole setup for alignment and etc., we can progress a lot with Daddies. Okay. So, Yeah. but I can tell you that developing this car and the progression is in time it's less than with the Yeah. BMW. Yeah. Yeah. I haven't driven a lot on drift cars, and I haven't competed ever, so I cannot say anything about how is some car behaving. But I have like feeling BMW E92 is very difficult than Very. CR86. Way more. Yeah. Way more, actually way more, because it's heavy, it's long, Yeah. and it's not produced for drifting, while the Toyota, it's Yeah. always producing Yeah. drift cars. Good luck on the top Thank you. 16, and let's get later and let's see how it goes. Ykköspyssy. Ykköspyssy, good luck. Veto yes. Yeah.